Moikka, mä oon Juuso. Mä olen Adventuresin puheenjohtaja ja nyt on tarkoitus vähän hölkkäillä. Hello! Liisa. Sampo nimi ja helsinkiläinen. Terve. No toi Juuso ehdotti tietoennattorissa gradua tehdessä, että lähdetkö mukaan tämmöiseen videoblogiin, jossa keskitytään johonkin tiettyyn tavoitteeseen ja sen läpikäymiseen ja prosessiin ja näin mä pois. Ennen kuin Juuso ehti lausta lopettaa, niin sanoin, että juu mukana ollaan ja sitten pystyttiin, että mihin tuntiin mukaan. Toivon, että tämä projekti auttaa mua niin kuin treenaa pitkäjänteisesti. Että mä saisin semmoisen yhtenäisen niin kuin treenikauden ja semmoista uutta pitkäjänteisyyttä siihen tekemiseen. Ehkä tärkein syy olla mukana on oikeastaan se, että mä tarviin selkeitä tavoitteita, jotta mä oikeesti saavutan uusia juttuja urheilussa. Nyt kun pidetään tällaista videoblogia, niin sitten asettaa ehkä itselleen erilaisia paineita siitä, että oikeesti pitää niitä osatavoitteitakin kirja aina kiinni ennen kuin tehdään joku uusi ostaus tai juttu. Tärkein motivaattori on se, että siitä tulee hirvittävän hyvä olo nykyiseltä. Aikaisemmin se oli se, että pitää näyttää helvetin hyvältä, mutta nykyisen taisi itseasiassa toimii. Tulee helvetin hyvä olla. Musta hauskaa jotenkin ollut huomata se, että ihan oikeesti semmoset jutut, mitkä ekaksi kuulostaa siltä, että ne on mulle aivan mahdottomia, niin sit niitä ehkä pystyy kuitenkin saavuttaa. Esimerkiksi puolikas, niin mä juoksin sen ekan kerran pari vuotta sitten. Ja ennen sitä niin mä olin juossut 15 kilsaa ihan maksimissaan, niin sit se 5 kilsaa päälle tuntui ihan jäätävän isolta. Mut sit kun sinne meni, niin se ei ollutkaan niin paha, niin mä tajusin, että ehkä tässä nyt sitten uskaltaa ottaa seuraavan stepin. Se, kun mä oon ottanut aina jonkun uuden tavoitteen ja sit lopulta niin kuin puolen vuoden tai vuoden tai kahden vuoden päästä päässyt siihen tavoitteeseen, niin kyllä se on tuonut mulle ihan uutta perspektiiviä itseeni. Et kun pääsee vaikka ekan kerran maratonin maaliin, niin sit seuraavan 4 kuukautta on sellainen alue, että ihan mikä vaan on mahdollista. Juu, hölkkää ja jumppaa ja kun hölkkää, niin en ota aikaa ja kun menen salille, en tiedä mitä teen. Perusurheilija. Mä oon oikeastaan aktiivisesti alkanut liikkua vasta joskus lukiossa. Ei oo lähtenyt siis mistään lapsuusajan kerhoista tai tällaisista, että mä oon itse alkanut harrastaa tanssia ja tällä hetkellä niin oon innostunut juoksemisesta. Peruskuntohölkkää vedän ja oon myöhän puolimaratoni tänne virallisesti ja toiseen epävirallisesti. Alle 2 tuntia meni tuo virallinen. Mennään tällä vastauksella. Suurin saavutus tähän mennessä, jos me puhutaan ihan liikunnasta, niin kyllä se on toi, kun maaliskuussa juoksin 50 kilometrin polkujuoksuepisodi tuolla Pariisissa ja selvisin maaliin 6 tuntia 17 minuuttia. Niin, tavoite. Siis se on triathlon sprintti. Sekö se virallinen? Perusmatka. Perusmatka. 900 uintia ja 4-5 kilsaa pyöräilyä ja 10 juoksua. Tossa järjestyksessä. Kyllä. Konkreettisin tavoite on nyt siis maraton ensi vuoden elokuussa Espoon rantamara. Ihan varsinaisesti en ole mitään aikatavoitetta siihen laittanut, että kun hän maaliin pääsis. Olisi siis totta kai ihan super siistiä, jos sen saisi vedettyä siihen 4 tuntia. Mut siis okei, sanotaan ehkä näin päin, alle 5. Mun suunnitelma tälle vuodelle on se, että tammikuun 4. päivä mut leikataan mua olkapää. Siellä on takaripustuksissa on rustovaurio, siitä toipuminen. Ensimmäiset 4 viikkoa mä oon ihan paskana ja sen jälkeen se toipuminen vie 1,5 vuotta. Ja mulla on tavoite elokuussa päästä puoli triathloni maaliin. Syksyllä voisi olla tavoitteena käydä juoksemassa maratonilla uusi ennätys, mutta konkreettisena se tahko on triathlon. Katsojat viihtyy ja saa jotain omaa tekemisäänsäkin mukaan. Jos tää mun meininki jotain kiinnostaa, niin hyvä näin. Toivon, että ihmiset saa tästä inspiraatio omaan tekemiseensä. Se on ainakin se, mitä mä saan niin kuin vastaavista jutuista. Että innostuu kokeilemaan sellaisia asioita, joissa on riski epäonnistua. Että testaa jotain uutta, jännittävää, mikä voi mennä huonosti. Uudet haasteet on erikokoisia. Jollekin se uusi haaste voi olla 5:n lenkki ja jollekin se haaste voi olla joku 100 mailin juoksutapahtuma. Ja varmaan aika monelle se on jotain siltä väliltä. Tässä meillä heti luodaan tällaisia arvoasetelmiä, että
Sampo juoksee tuolla viimeisenä. Ja nainen ensimmäisenä. Ja nainen ensimmäisenä.